Niin. Unboxing mini tuolta tempastiin pihalle ja se on varmaan ohjekirja. Tuolla olisi tuolla accessorispäkki. Täällä on laturia ja USB-C-tä ja USB-P-tä ja eikö ole lightning-kaapeli ollenkaan. USB-C-tä ja sitten laturi. Tää on minissä. Minissä tuli näppärä tuo. Laturi, eli sen saa 3 akkua lataamaan ja näkee erinen tilan tosta kerralla. Ja sitten poweri, millä sitä ladataan. Oliko tää nyt 3 ampeeri? 9 volttia, 2 ampeeria, 12 volttia, 1,5 ampeeria, 5 volttia, 3 ampeeria. Tommonen poweri. Sitten vielä ohjain tuolta. Eikö täällä ollut mitään potkurisuojahärpäkkejä, tässä on muita. Onko ne vielä jotenkin täällä boksin pohjalla, kyllä tää on tyhjää täällä. Siellä on ohjain. Se pitäisi vähän sukkoa auki tuosta. Noin, eli näyttäisi täysin samalta kuin Air 2. Air 2 ohjaa, eli tikut on tuolla pohjassa, ruuvataan paikalleen. Ja kännykkä tulee sitten tuohon ja sitten tuolta voi valita piuha sitten, kumpaako käytetään, eli laitetaan kännykän perään. Täällä oletuksena näkyy olevan Lightning, eli jos käyttää iPhonea, niin tuo iPhoneen kiinni. Ja tähän voi vaihtaa nuo piuhat sitten, riippuen kummonen kännykkä on, USB-C vai sitten vielä toi vanha, onko tämä USB-P sitten. Sellaisia. Ei tää boksi nyt muuta sitten sisältänyt. Tässä ei näin mä tässä kompos sitten tuu mitään potkurin suojia ja semmosia niin kuin kai muistaakseni joskus ennen tuli. Eipä niitä oo tullut käytettyäkään. Thanks for watching. Tällä on tosi laadukas unboxing kännykällä. Morjens.